Nyt ei vaan nyt sattus mitään. Laita nyt nopeasti vaan ne suojalasit päälle. Sä mitään suojalasit ei tarvi. Älä loseri. Et kuuntele tota Reijua, kun nyt vaan laitatte suojalasit. Kuitenkin tykkäät, jos mä räjähdän sun naamalle. Reijo! Nyt oikeesti. Jos me jotain tarvitaan, se kuulosuojamme. Te ei tarvi kuunnella noita sun juttujas. Hei! Hei! Alkaako polttelee? Ihminen! Mihin sä sitä puikkaa työnnä?